Ole hyvä vaan. Alright, kiitoksia Perä ja kiitoksia kutsusta. Pesis on mun ylivoimainen suosikkilaji, jota Jyväskylässä silloin kun mä olin nuori, niin ei muuta tehtykään, kun pelattiin pesistä ja edelleenkin sydän sykkii vahvasti kyllä pesäpallolle ja siinä mielessä hieno olla mukana tämmöisessä porukassa. Ja mä tulen siis Jyväskylän yliopistosta, toimin siellä liikunnan työelämäprofessorina ja taitojen oppiminen ja opettaminen on se meikäläisen juttu. Ja nyt ei anna mun vaihtaa diaa, katsotaan. Noin. Ensimmäinen, voisiko sanoa sudenkuoppa, mihin törmää taitovalmennuksessa on se, että näistä pelaajista valmennetaan hyviä selittäjiä, kun tavoite on oikeasti se, että niistä tulisi hyviä tekijöitä. Ja tätä on tutkittu ja on todettu, että kun suoritus kuvaillaan sanallisesti, niin se heikentää sitä motorista mieleen palauttamista. Ja tästä on jalkapallossa tehty mielenkiintoista tutkimusta Hollannissa, jossa ammattilaismaalivahdit laittavat silmänliikekamerat päähän, eli sellaiset laitteet, mitkä kertoo, mihinkä katse kohdentuu. Ja sitten näillä veskareilla oli 2 tehtävää. Ensimmäinen tehtävä oli kertoa, mihinkä se rangaistuspotku suuntautuu. Ja sitten toinen tehtävä oli torjua se potku. Niin katsekäyttäytyminen oli täysin erilaista näiden 2 tehtävän välillä. Eli silloin, jos sun tehtävä on selittää joku temppu, miten se tehdään, niin silloin eri aivoalueet aktivoituu ja silloin harjoitellaan väärää asiaa. Ja se ei ole ihan pelkästään, että harjoittelee väärää asiaa, vaan se myös sotkee toisiaan. Et kun tuommoinen aloittelija kehittyy ekspertiksi, niin siinä tapahtuu tämmöinen siirtymä tämmöisestä kuvailevasta muistista, joka on helposti niin kuin puhuttavissa ääneen, niin tämmöiseen tietoon, jota on vaikea pukea sanoiksi. Ja nyt on hyvä muistaa, että tämmöinen taitomuisti, lihasmuisti, niin se sijaitsee aivojen tiedostamattomalla alueella. Ja on valmennuksellisesti aika iso virhe nostaa jotakin semmoista, mikä on tiedostamatonta, niin tietoisuuteen. Ja mä nostan käden pystyyn virheen merkistä. Itsekin olen pistänyt urheilijoita selittämään, että miten se koukkunäppi lyödään. Mutta nyt tutkimustiedon valossa niin se ei ole kovin viisasta. Eli ne on 2 eri asiaa, selittää temppu ja tehdä se temppu. Ja tässä aika paljon kuulee ihmisiltä, jotka vaihtaa aktiiviuraltaan valmentajaksi, niin kuinka se sotkee sen oman suorittamisen. Just eilen juttelin yhden painonnosto ihmisen kanssa, joka sanoi, että kun hän rupesi valmentamaan painonnostoa, niin oma tekniikka meni sekaisin. Ja tämä kiinnittyy just tuohon tietoisuuteen versus tiedostamattomaan. Ja näyttäisi siltä, että yhä enemmän tämä taitovalmentaminen on tämän tiedostamattoman kanssa operoimista. Meidän tietoinen mieli on se pullonkaula. Meidän tietoinen mieli pystyy käsittelemään vain noin 60-100 bittiä informaatiota sekunnissa, kun meidän tiedostamaton mieli pystyy käsittelemään samassa ajassa yli 11 miljoonaa bittiä. Meidän tietoinen mieli on jatkuvasti todellisuutta perässä. Eräiden arvioiden mukaan niin meidän tietoinen mieli on jatkuvasti noin 3 sekunnin kymmenystä todellisuutta perässä ja se on pesiksessä pitkä aika. Ja meidän valmennuksen tulisikin pyrkiä siihen, että nämä pelaajat menisivät semmoisella just do it -mentaliteetillä, että ne ei miettisi sitä tekemistä. Ja nyt mä korostan sen, että tässä on kyse siitä motorisesta suorituksesta. Sitten kun ruvetaan puhumaan taktiikasta,
strategiasta, niin se on sitten toinen asia, että kyllä sen pelaajan pitää olla tietoinen, että ollaanko johdossa vai häviöllä, montako paloa on ja pelataanko riskillä vai varmon päälle ja näin edelleen. Mutta sitten kun puhutaan tästä teknisestä motorisesta suorituksesta, niin silloin ehdottomasti tämmöinen tiedostamaton on vahvempi. Mä en muuten näe teidän käsiä enkä muuta kuin tämän esityksen, niin jos teillä ja toivottavasti kun teillä on kommentteja, niin hihkäskää heti väliin. Saadaan paras teho irti tästä, kun päästään keskustelemaan saman tien. Joo, ja mäkin voin tässä vähän niin kuin viittauspoliisina olla, että meitä on sen verran pieni porukka, niin saa hihkasta tai sitten saa käyttää viittausta, niin minä jaan, jos viitataan, niin minä jaan puheenvuoroja, mutta että saa ihan hihkastakin. Joo. Tuntuuko tämä tutulta, että urheilija pistetään kertomaan vaikkapa jonkun lyönnin vaiheet, että se sanoo sen ääneen, että miten se temppu pitäisi suorittaa? Sehän on hyvä tilanne, jos ei tunnu tutulta. No, ainakin mä luulen, että me valmentajat monesti niin kuin sanallistetaan sitä niin kuin sanallistamalla koitetaan opettaa jotakin, sit vaikka sitä koukkunäppiä tai muuten, että en tiedä mitä mieltä olet itse siitä, että kyllähän sitä tulee, ja itse kukin varmaan joskus sanonut, että vähän koitan nostaa käsiä tai nostaa kyynärpäitä tai tehdä sitä tai tehdä tätä, mutta en tiedä miten sä koet sitten, nyt jos vaikka joku näppilöinti otetaan, joku koukkunäppi tai kääntönäppi, niin mikä se paras tapa olisi? Se riippuu myös siitä kontekstista, että jos meillä on nyt tärkeä peli tulossa ja meidän pitäisi nopeasti saada se suoritus siitä fiksattua joku asia, niin silloin voi olla hyvä sanoa se vastaus sille urheilijalle suoraan. Mutta sitten taas, jos me ollaan sen oppimisen perässä, niin silloin on parempi, että luodaan semmoiset olosuhteet, annetaan semmoisia tehtäviä, että ne tehtävät itsessään opettaa. Tämä on vähän paradoksaalista, että se mikä vaikuttaa siltä, että no nyt oli hyvä harjoitus, että nyt meni hommat eteenpäin, niin se voi olla, että se on oppimisen kannalta ollut yhtä tyhjän kanssa. Ja sitten taas semmoinen, mikä on ollut ihan kaaosta, niin voi olla, että se onkin oppimiselle ollut hyvinkin arvokasta. Mulla on tästä yksi esimerkki, kun meidän oma poika pelasi Kirin C-junioreissa ja sinne tuli yksi valmentaja sitten kertomaan lyönnin tekniikkaa ja se kävi lihakselta läpi, että mikä lihas vetää ja mikä lihas työntää ja sehän meni pieleen jo siinä, että eihän lihaksilla voi työntää, mutta ne jätkät oli ihan sekaisin sen homman jälkeen. Joo. Nyt on Komulaisen Sakulla muuten on kysymys. Joo, antaa tulla. Tai kommentti. Joo, jos täysin uutta asiaa opiskellaan ja pitää koittaa rakentaa se mielikuva, että mitä kautta sitä lähdetään lähestymään, niin sitten jos ihmiset oppii näkemällä ja kuulemalla ja näin koulumaailmassakin, niin mitä mieltä Sami on, että kannattaako meidän miten paljon sitä uutta niin kuin sanottaa mielikuvallisesti vai laittaa heidät vaan syvään päähän näiden askareiden pariin ja kokeilemaan, että onko meillä mahdollisuus vähän niin kuin nopeuttaa sitä, että me koitettaisiin sanallisesti semmoista mielikuvaa rakentaa. Toki he sen jälkeen sitä kokeilevat, mutta onko tämä niin kuin tavallaan Joo. minkälainen näkökulma, että mihin tässä niin kuin sanallisessa ohjaamisessa niin kuin mennään, että missä tavalla se raja menee? Joo, hyvä kysymys. Täytyy muistaa, että tämmöinen pesäpalloilija, niin sehän ei aisti yhtään numeroa, se ei aisti yhtään kirjainta. Ja hyvä taitovalmennus ohjaa sen urheilijan löytämään sieltä kehosta tulevan
viestin, aistimuksen ja hyödyntämään sitä omassa tekemisessään. Ja jos keksii semmoisia hyviä vertauskuvia, jotka on vielä sen oman lajin ulkopuolelta, niin ne on semmoisia, mitkä kestää painetta ja mitkä kestää aikaa. Siitä on yksi klassinen esimerkki on koripallon perättäisten onnistuneiden vapaaheittojen ennätyskoe, jossa kaveri heitti silloin sen maailmanennätyksen, se oli joku 3000 kertaa peräkkäin pallo pussiin, kunnes salivuoro päättyi ja ne joutui lopettamaan sen ennätyskokeen, mutta sitten kun siltä kysyttiin, että mitä sä ajattelet, kun sä heitit, niin tämä kaveri vastasi, että hän ajatteli, että hän ottaa piparkakut ylähyllyltä. Ja jos ihminen ottaa piparkakkuja ylähyllyltä, niin silloin se liikerata on sama kuin koripallon vapaaheitossa. Koriksessahan opetetaan just sillä tavalla, että pallon venttiili laitetaan etu- ja keskisormen väliin ja peukalot 90 asteen kulmaan ja kyynärvarsi pysty suoraan ja ranteeseen taivutus ja tällä tavalla. Tämä kaveri ei miettinyt yhtään näitä teknisiä yksityiskohtia, vaan sitä, että hän ottaa piparkakut ylähyllyltä. Meidän olympiavoittaja Tapio Korjus, mä kysyin häneltä, että mistä sä tiesit, että tulee hyvä heitto, että mihin sä kiinnitit huomiota, niin Tapsa sanoi, että silloin kun hänellä tuntui oikeassa rintalihaksessa kiristystä, niin silloin hän tiesi, että sit keppi lentää pitkälle. Sitten mä kysyin tämän saman kysymyksen tältä saksalaiselta mestariheittäjältä Johannes Vetteriltä, joka on maailman toisiksi pisimmän kaaren heittänyt, se 97 ja risat, niin Vetter kertoi, että silloin kun hän tuntee takajalassa painetta, niin silloin hän tietää, että on hyvä heitto. Ja Vetterkään ei mieti niitä biomekaanisia parametreja siinä suorituksessa, että mikä on ryntokulma ja mikä on lähestymisnopeus, vaan hän hakee sen paineen sinne takajalkaan. Ja tämmöisiä juttuja, jos pystyy antamaan sille oppijalle, niin silloin ollaan oikealla tiellä. Oikeastaan kaikki kaikessa on tämä aistimus tästä liikkeestä, ja se ei aina ole tietoinen, se voi olla tiedostamatonkin, mutta se lähtee kuitenkin siitä urheilijasta itsestään, että se ei ole semmoinen ylhäältä annettu. Ja kyllähän tässäkin, niin kuin tässäkin lauseessa sanotaan, että se on siirtymä, että silloin kun ollaan aloittelijoita, niin silloin toiminta on tietoisempaa, ja siitä se sitten aika nopeasti lähtee kohti sitä tiedostamatonta. No mikä sitten on tämän oppimisen taustalla? Mitä tapahtuu, kun te vedätte niitä taitoharjoituksia? Niin siellä on pääpiirteissään 3 asiaa, jotka kaikki liittyy aivoihin, ja tämä taitojen oppiminen niin se on, ja taitovalmennus, niin se on aivojen valmentamista. Ensimmäinen on se, että kun solut on yhteydessä, hermosolut on yhteydessä toisiinsa, niin nämä yhteydet vahvistuu, tulee tämmöinen myelinisaatio. Myelini on semmoista rasvamaista ainetta, joka on näiden solujen ympärillä, joka toimii eristeenä. Eli mitä enemmän on myeliiniä, niin sitä paremmin se sähköimpulssi kulkee aivoista lihakseen ja takaisinpäin. Jos on hyvin myelinisoitunut hermo, niin se hermoimpulssi kulkee tuommoista Kalle Rovanperän auton vauhtia, ehkä vähän kovempaakin. Ja sitten jos on tämmöinen hermo, missä on hyvin vähän myeliiniä, niin sitten se menee kävelyvauhtia. Ja tämä ei ole pelkästään treenaaminen, vaan myös ravinto ja lepo on hyvin tärkeää tässä myelinisaatiossa. Jos ihminen ei nuku kunnolla, laadukasta unta riittävästi, niin aivan sama, vaikka pidätte maailman parhaat treenit, niin oppimista ei tapahdu. Ja vieläpä niin päin, että jos vaikka pidätte hyvät treenit, jos nukutaan huonosti, niin se nakertaa sen oppimisen. Eli
huonot yöunet purkaa näitä syntyneitä hermosoluyhteyksiä. Kysyin kerran yhdeltä ravitsemusasiantuntijalta, että mitä mun pitää syödä, että mulle tulee myeliiniä, että mä pärjään Pertulle Paadelissa. Niin mulle tarjottiin vaihtoehdoksi sitä monipuolista sekaruokaa. Mä sanoin, että ei riitä, että kerro tarkemmin. Sitten se sanoi, että sun pitää syödä foolihappoa. Mä sanoin, että ei vieläkään riitä, että mistä mä saan sitä foolihappoa. Niin sitten hän sanoi, että parsakaali ja kiivihedelmä on semmoisia ruokia, missä on paljon foolihappoa. Eli nyt jos vähän oikaistaan, niin huolehtimalla siitä, että ruokavaliossa on parsakaalia ja kiivihedelmiä, niin luodaan hyvä perusta sille, että oppimista tai työn oppimista voi tapahtua. Tätä yöuntahan sitten esimerkiksi Yhdysvaltain merijalkaväki käyttää käänteisessä funktiossa sillä tavalla, että jos sotilas on rintamalla ja kokee jonkun pahan trauman, niin silloin hänen parin seuraavan yön nukkumista rajoitetaan, sitä pidetään hereillä, jolloin tästä traumasta ei jää niin voimakasta muistijälkeä. Eli tämä toimii myös toiseen suuntaan. Et joskus on leikitellyt ajatuksella, että jos menee ihan vihkoon treenit, niin sitten voi olla parempi, ettei nuku, niin ei jää niitä vääriä muistijälkiä. Ja tämä myelinisaatio edellyttää sitä, että tehdään runsaasti harjoittelua. Se ei tule niin kuin hetkessä, se ei tule yksissä reeneissä, vaan se vaatii paljon työtä. Sitten toinen on se, että syntyy uusia hermosoluyhteyksiä. Meillähän on tavoitteena semmoinen urheilija, jolla on paljon näitä hermosoluyhteyksiä. Ja tämä taas kiinnittyy siihen harjoittelun vaihteluun. Että jos meillä on monipuolista vaihtelevaa harjoittelua, niin silloin näitä hermosoluyhteyksiä syntyy hyvin. Ja sitten kolmas tämmöinen tärkeä tekijä on neurogeneesi, eli uusien hermosolujen syntyminen. Ja tässä taas on oleellista se, että tehdään joitakin semmoisia asioita, joita ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Ihmisellä on aivoissaan harmaata ja valkeaa ainetta, ja tämä harmaa aine on yhteydessä urheilulliseen, kognitiiviseen, musiikilliseen suorituskykyyn, pitkäkestoiseen muistiin, Alzheimerin tautiin. Ja siitä kun ihminen täyttää 8 vuotta, niin tämä harmaa aine alkaa vähenee ja ohenee. Mutta jos opetellaan jotain uusia taitoja, niin se vaikuttaa positiivisesti tähän harmaaseen aineeseen. Ja siinä mielessä semmoiset pesisharjoitukset, missä on aina joku uusi juttu, joku mitä ei ole koskaan ennen tehty, niin se on aivojen kannalta erittäin hyvä. Nämä uudet hermosolut, sama asia, niin niitähän syntyy joka päivä useita kymmeniä tuhansia, ja jos ne ei saa oikeanlaista ärsykettä, niin ne kuolee muutaman viikon sisään syntymästään. Mutta jos ne saa ärsykettä, eli jos tulee näitä uusia juttuja, niin sitten ne jää eloon. Ja nämä on siinä mielessä taitovalmennukselle tärkeitä soluja, että nämä on hyvin herkkiä muodostamaan muistijälkiä. Eli ennakkoluulottomasti vaan joitakin uusia juttuja joka treeniin, niin siitä seuraa hyvä asia. Yksi semmoinen tärkeä viesti taitovalmennuksessa on se, että pikavoittoja ei ole jaossa, ja meillä on niin kuin semmoinen harha, että me arvioidaan sen harjoituksen onnistumista heti sen harjoituksen jälkeen. Ja kuitenkin nämä edellä mainitut muutokset pelaajan aivoissa, niin ne ottaa sen oman aikansa. Jotakin asioita tapahtuu ensimmäisten sekuntien sisään siitä, kun harjoittelu alkaa. Esimerkiksi välittäjäainepitoisuudet lisääntyy, mutta vaikkapa tuo uusien hermosoluyhteyksien syntyminen, synaptogeneesi, niin meidän aivotutkimuskeskuksessa helpoissa liikuntatehtävissä varhaisimmat havainnot siitä, että jotain on tapahtunut, että siellä solut on löytänyt toisiaan, niin on ollut 5 harjoituskerran jälkeen. Eli on ihan harhaista ajatella, että oppimista tapahtuisi
nopeammin kuin 5 harjoituskerralla. Toki tämä riippuu nyt sitten, minkälainen tehtävä on kyseessä, että jotkut tehtävät, suoritukset vaatii pitemmän ajan, jossain tapauksessa useita vuosia, jotkut menee nopeammin, mutta nopeimmillaankin niin puhutaan päivistä, että se oppiminen on semmoista kumulatiivista, että se rakentuu aiemmin opitun päälle ja se ei tosiaan tapahdu hetkessä. Ja meidän ei kannata arvottaa sitä harjoitusta liian aikaisin. Sille pitää uskaltaa antaa aikaa, pitää uskaltaa antaa tilaa oppimiselle. Sitten se, että tämä oppiminen ei ole mikään semmoinen lasten ja nuorten yksinomaisuus. Et ei ole olemassa mitään mystisiä, maagisia ajanjaksoja ihmisen elämässä, jolloin vain ja ainoastaan voisi oppia taitoja. Tuossa kun oli puhetta, että syntyy uusia aivosoluja, niin on havaittu 100-vuotiailla syntyneen uusia aivosoluja oikeanlaisen harjoittelun seurauksena. Eli oppiminen ei lopu koskaan ei ole liian myöhäistä. Ja kyllä mä tunnistan pesispiireissä sen, että ollaan aika haluttomia lähteä opettamaan sitten konkareille, etenkin jos sattuu olemaan vähän parempi pelaaja kyseessä, niin mitään uutta. Mä itse kun olin Haipuksen Santerin kaverina Lipossa ja meillä pelasi Tervosen Tuomas ja Puuma Tervonen ja sitten tuo Aholan Sami, niin ne oli semmoisia staroja, että ei niille kukaan, ei Haipus eikä kukaan sanonut yhtään mitään, että ne oltiin sitä mieltä, että ei ne nyt enää mitään opi, että ne on jo niin vanhoja. Muistan, kun Tervosella oli kentälle meno kupperissa, niin semmoinen ongelma, että se aina horjahti, että sen tasapaino oli huono ja mä sitten ehdotin sille, että käännäpäs pikkusen sitä etujalan jalkaterää enemmän kohti kenttää, niin saat paremman tasapainon. Ja se teki työtä käskettyä ja se parani se suoritus aika radikaalisti. Ja kuinka onnellinen oli sitten se kaveri siitä, että joku neuvoi häntä, että ei ollut neuvottu ollenkaan. Et ei ole liian aikaista aloittaa taitojen harjoittelua, se voi aloittaa ihan pikku vauvasta alkaen, mutta ei ole koskaan liian myöhäistä. Toki tämä meidän elämänmeno vaikuttaa siihen, että milloin se on ehkä helpompi tehdä taitoharjoittelua. Että mäkin kun pienenä Kiri-junioreissa kävin pesäpalloa pelaamassa, niin mä muistan, kun käytiin viereisen koulun seinään lyömässä, niin aamusta iltaahan me lyötiin koko kesäpalloa siihen tiiliseinään silloin, kun ei ollut harkkoja. Niin nyt aikuisena varmasti hermosto ottaisi vastaan sen saman treenin ja pystyisi tekemään, mutta on ihan muita asioita, että emme pysty tai jaksa tai osaa olla päivää siellä tiiliseinän vieressä ja lyödä sitä palloa siihen. Että lapsena tuommoinen työn tekeminen, mikä liittyy taitojen oppimiseen, niin se on helpompaa, että lapsi on aikuista valmiimpi toistamaan sitä työntekoa. Lapsella ei ole kiire sinne lopputulokseen ja lapsi on ehkä ennakkoluulottomampi kokeilemaan uusia asioita. Aikuisen vahvuus oppijana on sitten taas se, että aikuinen osaa oppia, on nämä oppimisen taidot, oppimisen metataidot on hyvät ja aikuinen kykenee abstraktiin ajatteluun, niin ei voi sanoa, että jompikumpi olisi parempi tai huonompi oppija, taitojen oppija, aikuinen tai lapsi. Molemmat oppii tyylillään. Kirjallisuudessa törmää näihin herkkyyskausiin ja ihmisellähän on herkkyyskausia. On esimerkiksi
herkkyyskausi, joka liittyy kasvupyrähdykseen ja hormonituotantoon. On liikkuvuuden herkkyyskausi, nopeuden herkkyyskausi. Mutta taidon oppimisen osalta tämmöisiä herkkyyskausia ei ole pystytty osoittamaan, että se ei pidä paikkaansa. Aina voi oppia, jos vaan tekee oikeanlaista harjoittelua. Toki sitten kaikki liittyy kaikkeen, että jos suoritus vaatii kovasti fysiikkaa, niin silloin vaikka se hermosto taipus siihen koordinaatioon, mitä suoritus vaatii, niin sitten kropasta ei lähde tehoja niin paljon, että se voi olla sitten rajoittavana tekijänä. Mutta siinä mielessä kuitenkin tämä käsitys on hyvin optimistinen, että aina on mahdollista oppia. Taitoharjoittelussa ei ole kyse siitä, että tämä sama suoritus toistetaan kerta toisen jälkeen, vaan on kyse siitä, että me ratkaistaan se ongelma kerta toisen jälkeen. Me esimerkiksi vaihtotilanteessa lyödään semmoinen näppi, että se eteniä ehtii pesältä seuraavalle. Ja nyt ja tämmöisessä ulkoilmalajissa, kun olosuhteet muuttuu, niin silloin suorituksenkin pitää muuttua. Että jos pallo rullaa paljon, niin silloin se lyönti pitää olla erilainen kuin silloin, jos se pallo ei rullaa paljon, tai jos on myötätuuli tai vastatuuli, tai sataa, tai aurinko paistaa. Eli tavoitteena taitoharjoittelussa on se, että meidän urheilija on sopeutuva, adaptiivinen. Se kykenee tekemään sen tarkoituksenmukaisen suorituksen aina tilanteessa parhaalla mahdollisella tavalla. Sanotaan, että tämmöiset identtiset toistot ovat ajan haaskausta, ja tämä tarkoittaa sitä, että jos jauhetaan sitä samaa, vaikkapa sitä koukkunäppyä siihen ruutuun ilman, että siinä on mitään vaihtelua, niin silloin vastaus tähän ongelmaan tulee työmuistista. Silloin sitä ei oikealla tavalla prosessoida sitä suoritusta, ja se ei edesauta oppimista. Me muistetaan se vastaus ja me vaan toistetaan sitä. Sen sijaan, jos siinä on vaihtelua, se ei tarvitse olla järisyttävän suurta se vaihtelu, se voi olla hyvin pientäkin vaihtelua. Vaikkapa siinä koukkunäppi-esimerkissä, että jos se maali, mihinkä pyritään se pallo laittamaan, niin jos se siirtyy vaikka 10 senttiä toiseen paikkaan, mikä ei vielä muuta sitä liikerataa, mutta sitten se on kuitenkin sille urheilijalle eri suoritus, niin silloin sen vaikutus oppimiseen on paljon, se on hyvin suuri. Ja tämä on myös semmoinen asia, mikä on ehkä ymmärretty väärin, että tämä monipuolisuus on lähtenyt käsistä, että sitten tehdään kaikkea mahdollista taivaan ja maan väliltä, että siitähän ei ole kyse. Ei ole kyse siitä, että se harjoittelu pitäisi olla sirkustemppuja, vaan siitä, että siellä on pientä vaihtelua, mitä tulee sitten siinä NS-oikeassakin elämässä. Joku viisas jalkapallovalmentaja on sanonut, että ei ole mitään järkeä harjoitella niin kuin eläintarhassa ja sitten sunnuntaina mennä viidakkoon, kun on peli. Eli meidän pitäisi harjoitella niin kuin viidakossa eikä niin kuin eläintarhassa. Rafael Nadal sanoi, että jokainen lyönti on aina erilainen. Se pallo tulee aina pikkusen eri tavalla. Tulee erilaisilla kierteillä, erilaisilla lentoradoilla, erilaisilla nopeuksilla. Ja silloin sun pitää pystyä toimimaan erilaista lyöntiä vastaan, eli just toi sopeutuvuus, adaptiivisuus. Ja tämä tarkoittaa sitä vietynä siihen käytännön harjoitteluun, että me annetaan semmoisia tehtäviä, joissa se pelaaja joutuu siihen uuteen tilanteeseen, uuteen asiaan sopeutumaan. Anteeksi, keskeytän. Joo, anna tulla. Tavallaanhan se
vaade muuttuu aina, kun syöttö on erilainen. Tuskin on yksikään syöttö samanlainen keskenään, varsinkin kun kyseessä on pelaaja, joka ei lukkarin paikkaa pelaa ja hänen niin syöttötaidot ovat sangen vajavaiset, niin riittääkö tämä itsessään muuttuvaksi vaateeksi siihen? Joo, se riippuu siitä lyöjän taitotasosta. Et jos meillä on aloitteleva lyöjä, niin silloin siinä on jo sekä siinä syötössä että siinä lyönnissä on jo vaihtelua lähtökohtaisesti, ja silloin sitä ei valmennuksellisesti sinne tarvitse hirveästi lisätä. Mutta sitten kun ollaan tuolla huipputasolla, niin silloin sitä kannattaa tavalla tai toisella lisätä. Mutta toi on ihan totta, että kun ne syötöt on erilaisia, niin se pitää sen lyöjän hereillä ja siinä tulee just tätä kaivattua vaihtelua. Ehkä enemmän mä vielä tässä niin kuin haen sitä ajattelun mallia, sitä ajattelutapaa, että ei hahmoteta tätä kokonaisuutta niin, että meillä on joku suoritus ja sitten me treenataan se suoritus kuntoon ja sitten mennään peliin ja painetaan play-nappulaa ja toistetaan se suoritus. Vaan pikemminkin niin, että meillä on reppu täynnä erilaisia suorituksia ja sitten kun tulee se hetki, niin sitten me valitaan se siitä repusta se siihen tilanteeseen paras tapa toimia. Yksi meidän parhaista kivääriampujista kertoi, että hän oli ollut kilpailussa, niin oli tehnyt 62 erilaista suoritusta. Ja tämmöiselle maallikkoampujalle niin ne kaikki suoritukset näyttää samanlaisilta. Et maataan siinä mahalla ja vedetään liipasimesta. Mutta tämmöiselle ammatti-ihmiselle jokainen suoritus on, hän joutui tähtäämään eri tavalla, oli ollut hyvin haastavat olosuhteet, että tuuli oli pyörinyt ja oli satanut ja valaistusolosuhteet oli vaihtunut ja myös se kilpailuasetelmatilanne oli elänyt, niin joutui tekemään 62 erilaista suoritusta yhdessä kilpailussa. Ja nyt just asenteellisesti se, että ja sen sijaan, että me on opeteltu se lainausmerkissä laukaus ja mennään sitten toteuttamaan sitä laukausta, niin meidän pitää olla valmiita kaikkeen. Ja pesäpallo nyt, jos mikä, niin on semmoinen laji, missä tulee paljon erilaisia tilanteita, paljon yllättäviä juttuja ja sillä pitää olla hereillä, mikä on ehdottomasti sen lajin kyllä hienous. Eikö tuosta aika, en tiedä onko Sami kuullut tai joku muu, mutta Cruyff-käännöksen, jos tiedätte mikä se on, ja eikö se Johan Cruyff tehnyt se 74 MM-kisoissa Ruotsia vastaan, ja sitten siltä, eikö siltä kysytty, että miten sä oot oppinut tai jotenkin, niin sitten se vaan sanoi, että it was not a move, it was a solution, eli se oli ratkaisu siihen tilanteeseen, mitä se ei ollut sinänsä harjoitellut edes koskaan. Niin. Joo, ja Zlatanhan on hyvä esimerkki kanssa. Ei varmaan ole niitä kung-fu-maaleja treeneissä tehnyt, että ne syntyy siinä hetkessä. Ne syntyy sen tehtävän, urheilijan ja ympäristön välisestä vuorovaikutuksesta. Se on hyvä. Miten paljon Cruyff kanssa. Joo, ole hyvä. Onko dataa siitä, että miten tähän taidon oppimiseen kautta sitten, mitenkä iso muuttuva tekijä tämä kilpailutilanne itsessään, mitä kaikkea se aiheuttaa? Onko sitä näyttöä puolesta ja vastaan, että onko se itsessään riittävä omiin, tai siis riittävä tapa myös varioida yksittäistä harjoitusta, että sitä ruvetaankin tekemään kilpaa ja minkälaisia Siinä mä periaatteessa itse peukutan kyllä kilpailua, mutta se mikä voi olla vaaran paikkana tämmöisessä kilpailunomaisessa harjoittelussa on se, että se voitto ratkaisee niin paljon, että sitten ruvetaan oikaisemaan
oikaisemaan joissakin teknisissä asioissa, esimerkiksi terveyden ja turvallisuuden kustannuksella. Jos nyt vaikka olisi painonnoston rinnallevetokilpailu, niin sen sijaan, että mentäisiin kunnolla sinne tangon alle, niin sitten rytkäytetään lantio eteen, että saadaan se hetkellisesti se isompi rauta ylös sieltä, niin se riski siinä on, mutta kyllähän palloilijat on semmoisia, että ne laskee askeleensa ja jollakin tavalla niistä pitäisi saada niin kuin enemmän irti harjoituksissa. Mä muistan itse, kun olin toiminut telinevoimistelun ammattivalmentajana ja Vatasen Jouni sitten kysyi sinne Kirin naisiin taustajoukkoihin ja sitten mä sitten sanoin, että no voin mä tulla sinne ja menin sinne ja sitten siellä oli joku pelaaja oli loukkaantunut ja se rupesi harjoittelemaan sitten koukkunäppiä ja mä menin syöttämään sille. Ja kun se oli 10 näppiä lyönyt, niin sitten sillä oli jo niin kuin päänuppi ihan jumissa, että ei se jaksanut enempää tehdä ja se oli niin kuin taputeltu se treeni ja se oli mulle kyllä ihan niin kuin järkytys, kun voimistelussa niin 10 suorituksen jälkeen vasta ollaan päästy alkuun, ettei se ollut sinne päinkään. Et siinä mielessä kilpailu on kyllä hyvä, koska aina jos siellä on pallo ja kilpaillaan, niin silloin rupeaa tapahtumaan. Se on just noin. Mutta tämä on aika syvässä tämä identtisten toistojen palvonta. Ja sehän kuulostaa niin kuin hyvin loogiselta ja semmoiselta, että no, semmoistahan se oppiminen on, että opetellaan. Mutta sitten jos ajattelee vaikka vertailuna, että tekee aamulla sanaristikon päivän lehdestä, niin jos se sanaristikko on joka aamu täsmälleen sama, niin oppiko siinä täyttämään ristikoita? Siinä muistaa, mikä sana tulee mihinkin ja that's it. Ja jos tämä pesäpallon pelaaminen tapahtuisikin laboratorio-olosuhteissa, että syötöt olisi aina samanlaisia ja olosuhteet olisi aina samanlaiset, niin sitten se olisi vähän eri juttu. Mutta sitten kun on tämmöinen avoin laji, jossa ei periaatteessa ole etukäteen määriteltyjä oikeita suorituksia, vaan se tulos on se, mikä kertoo, oliko suoritus oikea vai ei, niin kyllä silloin ehdottomasti niin mieluummin adaptiivisuus kuin tuommoinen mekaaninen toistaminen. No, tähän taitoharjoitteluun niin 3 semmoista elementtiä, mitkä kannattaa itselle muistuttaa aina aika ajoin. 3 jakkaran jalkaa on määrä, vaihtelu ja informaatio. Toi määrä tuntuu itsestään selvältä, että totta kai pitää harjoitella paljon, jos meinaa oppia, mutta sitten kun lähdetään katsomaan, että paljonko sitä tekemistä oikeasti siellä treenissä tulee, niin aika usein ne jää aika vähäisiksi. Ja tämähän on sitten, jos tehdään tämmöistä pelinomaista harjoittelua, pelitilanneharjoittelua, niin silloin saattaa olla, että niitä yksittäisiä suorituksia tulee loppupeleistä aika vähän. Ja tätä määrää ei kuitenkaan voi millään ohittaa. Mikään ei korvaa taitojen oppimisessa sitä omaa tekemistä. Me puhutaan paljon mielikuvaharjoittelusta. Joo, se on hyvä asia, sillä voi tukea oppimista. Matsien seuraaminen tekee hyvää oppimiselle. Muiden harjoittelun seuraaminen tekee hyvää, mutta mikään näistä ei korvaa sitä, että itse teet. Ja valmentajan tärkein tehtävä on varmistaa, että sitä tekemistä tulee riittävän paljon. Et niitä suorituspisteitä on paljon. Niillä oli Komulasen ja niillä kumppaneilla oli Sotkamossa jokunen vuosi sitten semmoinen jonot matalaksi liike. Et aina jos jossain oli jonoja, niin silloin hälytyskellot rupesi soimaan, että nyt ei mene hyvin. Ja musta siinä ollaan kyllä ytimessä. Tästä on pysäyttäviä esimerkkejä eri lajeissa tehty, kuinka vähän sitten loppupeleistä sitä harjoittelua saattaa olla. Yksi jääkiekon parissa tehtiin
Jyväskylän yliopiston liikuntatieteellisen tiedekunnan valmennusopin opiskelija teki kandityön ja seurasi yhtä B-junioria sillä tavalla, että viikon ajan niin tämä opiskelija kävi kaikissa treeneissä, joita oli yhteensä 6 kappaletta. Yksi treeni kesti 1,5 tuntia, että 9 tuntia oli harjoittelua sillä kyseisellä viikolla. Ja aina kun tarkkailun kohtana oleva pelaaja liikkui, niin pantiin sekundaattori käyntiin ja aina kun se pelaaja pysähtyi, niin painettiin stop. Niin 9 tunnista tämä pelaaja liikkui viikossa siis 12 minuuttia. Ja loppuaika meni siihen, että kuunteli valmentajan ohjeita ja odotti omaa vuoroaan. No mä kerroin tämän Jyväskylässä Jypin urheilutoimijohtajalle Viitasen Vekelle ja Veke vähän oli sitä mieltä, että tämä oli niin kuin poikkeus, että ei tämä vastaa käytänteitä. Ja hän meni Jypin C-junnujen treeneihin, 60 minuutin harjoitus, ensimmäinen 6 minuuttia ihan loistavaa, kaikki teki yhteisen alkulämpän, mutta sitten loppu 54 minuuttia, niin keskimääräinen pelaajan liikkumisaika oli 3 minuuttia 8 sekuntia. Ja loppuaika meni siihen oman vuoron odottamiseen. Valmentajan pitäisi saada niitä suorituspisteitä mahdollisimman paljon, että sitä tekemistä tulisi mahdollisimman paljon ja odottelua mahdollisimman vähän. Totta kai joskus, jos treenataan jotain fysiikkaa, nopeuskestävyyttä ja muuta, niin sitten pitää palautella, mutta loppupelistä se ratkaisee kuitenkin, että onko sitä tekemistä tullut riittävästi ja sitä kautta saatu niitä muutoksia aivoissa ja hermostossa. No sitten yhtä tärkeä on tämä vaihtelun elementti. Meillähän koskaan ei lihaksista saada 100% irti. Meillä on neuraalivajetta. Mutta jos harjoittelussa on vaihtelua, ettei tehdä aina samaa, vaan tehdään pikkusen eri tavalla, niin silloin tämä neuraalivaje pienenee. Silloin tehostetaan niin sanottua kortikospinaalista herkkyyttä, eli sitä, kuinka hyvin aivosta lähtee supistumuskäskyt lihaksille ja kuinka hyvin tieto kehosta tulee sitten takaisin aivoille. Eli tämä tietojen vaihto päänupin ja kropan välillä tehostuu, kun harjoittelussa on vaihtelua. Mulla oli yksi pysäyttävä kokemus. Kuortanella oli voimaseminaari, jossa oli Tero Pitkämäki heittämässä kuntopalloa vartalon sivulta ja hän pyrki heittämään joka kerta just samalla tavalla, pyrki identtisiin toistoihin. Ja se näytti semmoiselta aika tylsältä se harjoittelu, ainakin urheilijailmeet ja valmentajailmeet oli semmoisia, että se ei ollut kauhean kiinnostavaa. Seuraava esiintyjä oli olympiavoittaja Thomas Röhler Saksasta, jolla oli sama harjoite kuntopalloheitto vartalon sivulta, mutta mitä teki Röhlerin valmentaja, niin joka 3. heiton jälkeen hän piirsi rastin pikkusen eri paikkaan siinä seinällä. Se oli se vajaa 10 senttiä rasti eri paikassa ja Röhlerin tehtävä oli aina tähdätä ja heittää se pallo just siihen rastiin. Niin se oli kuin yö ja päivä ero siihen identtiseen toistoon verrattuna, että sillä urheilijalla oli selkeä motivaatio, sen mielenkiinto oli oman kehon ulkopuolella ja siinä tuli vaihtelu ja se vaihtelu ei ollut mitään sirkustemppuilua. Se liikemallikoordinaatio oli sama, mutta se oli silti riittävä, että saatiin hyvät tehot aikaan. No, 3. kivijalka on sitten tämä informaatio, eli pelaaja tarvitsee tietoa sitä suorituksen onnistumisesta ja siinä mielessä pressun lyöminen on aavistuksen ongelmallista, että siinä ei välttämättä aina tiedetä, että onnistuuko se lyönti vaiko eikö. Mutta jos pelaaja ei tiedä, onnistuuko suoritus, niin silloin hän ei opi. Eli oppimisen kannalta on tärkeää saada se tieto siitä suorituksen onnistumisesta. Mun suuri idolini on näissä kuvissa. Mä pikkupoikana olin katsomassa kaikki pelit, missä Kale oli. Ja tuossa
muutama kuukausi sitten Kale lähetti mulle tämmöisiä kuvia ja oli kyse tästä havaintomotoriikasta. Ja Kale kertoi, että kun hän löi, niin hän saattoi katsoa palloa ja nähdä, miten ulkokenttä liikkuu. Ja sitten hän saattoi toisaalta katsoa ulkokenttää ja näki pallon. Ja Kale kysyi multa sitten selitystä, että miksi näin. Niin sitten mä sanoin, että hänellä oli poikkeuksellisen hyvä kyky hyödyntää ääreisnäöllä saatavaa informaatiota. Niin Kale sitten kertoi, että hän oli niin kuin tietämättä mitä teki, niin ihan pienestä asti aina liikennevaloissa harjoitellut tätä ääreisnäköä sillä tavalla, että hän käänsi katseen pois valoista ja kokeili, että kuinka paljon sivulle voi päätä kääntää, että vielä näkee, kun valo vaihtuu. Ja Kalehan oli sitten yliopistolla autonkuljettajana, että sitä liikennevaloissa tuli oltua aika paljon. Mä itsekin nappasin Kalelta tämän harjoituksen, ja kun mä menen polkupyörällä töihin, niin mä kokeilen aina noissa valoissa, että miten paljon mä voin katsoa sivuun. Ja se on ollut hieno havaita, miten se ääreisnäön hyödyntäminen kehittyy. Meillähän on 2 näköaistia samassa paketissa. Meillä on tarkka näkö, joka on se, minkä varassa me luetaan tekstiä ja tunnistetaan esineitä ja objekteja. Ja sitten meillä on ääreisnäkö, joka kertoo kohteiden sijaintia ja liikettä. Ja nämä 2 näköaistia, molemmat lähtee silmästä, mutta ne menee eri hermoratoja. Tämä ääreisnäkö menee tuonne päänupin takaosaan dorsaalipuolelle ja tarkka näkö tuohon ohimolohkoon etupuolelle. Mutta hyvä pesäpalloilija ja hyvä taitovalmennus kehittää sitä, että nämä pelaajat oppii hyödyntämään sitä ja oppii näkemään sillä sivusilmällä. Nythän tavallinen ihminen liikuttaa silmiään 3-4 kertaa sekunnissa. Evoluutio on jättänyt eloon sellaiset ihmiset, ketkä aina kun jossain on jotain mielenkiintoista, niin katse kääntyy sinne kohteeseen. Ja nyt mikä tekee urheilussa tästä haasteellisen on se, että silloin kun ihminen liikuttaa silmiään, niin ihminen ei näe mitään. Me ollaan noin 10% valvellaoloajasta, eli noin 1,5 tuntia joka päivä sokeita. Ja nyt on hyvin oleellista, etenkin ulkopelissä se, että milloinka liikutat silmiä ja milloinka kiinnität katseen johonkin kohtaan. Toinen, mikä voi olla ehkä vaikeammin kontrolloitavissa, on silmien räpyttäminen, mutta me ollaan joka päivä 23 minuuttia silmät kiinni sen johdosta, että me räpytetään silmiä. Se, kun pesäpalloilija, jos haluaa katsoa palloa, kun lyödään, niin silloin pitäisi katse kiinnittää semmoiseen kohtaan, missä ei ole mitään, koska se pallo on vielä siellä lukkarin räpylässä. Ja baseballissa on tehty paljon tätä katsekäyttäytymistä tutkittu, niin näyttäisi siltä, että kannattaisi kiinnittää katse siihen lukkarin rintamukseen niille paikkeille, koska siitä on lyhyt matka sitten siirtää se katse sinne, minne se pallo tulee. Ja sitten kun ollaan tuossa Kalen tasolla, niin sitten ei tarvitse enää katsoa sitä palloa, sitten sen vaan näkee. Ja tähän pystyy harjoittelemaan esimerkiksi sillä tavalla, että meillä on pelaaja valmentajan kanssa kasvot vastakkain ja olisiko siinä joku 3 metriä väliä. Tai voi olla pitempikin väliä, että vaikka kopittelee
valmentajan kanssa niin, että ne on kasvot vastakkain. Ja sitten pelaajan kummallakin sivulla, ei ihan sivulla, vaan pikkusen niin kuin etuviistossa siellä on kaksi pelaajaa, joilla on palloja. Ja tämän pelaajan, joka tekee harjoitusta, niin sen tehtävä on siis kopitella mahdollisimman nopeasti valmentajan kanssa edes takaisin, jolloin tarkkanäkö on kiinni siinä kopittelussa. Ja sitten sieltä sivulta tulee palloja, jotka hänen tulee ääreisnäöllä nähdä ja ottaa kiinni ja palauttaa takaisin, mistä ne tulee. Mä oon tennispallolla teettänyt paljon tätä harjoitusta ja tuntuu kyllä toimivan tosi hyvin. Ja toivottavasti saitte kiinni, miten tämä treeni menee. Anteeksi Kumulaselta, kun Sotkamosta jälleen keskeyttää. Semmoinen hypoteesi tuohon lyömiseen ja siihen pallon tarkentamiseen, että jos lyöjä näkee sen syötön lähdön, niin hän pystyy kyllä sulkemaan silmänsä ja osumaan siihen. Joo, siitä kyllä. Huolimatta, että hänellä on kyky arvioida sen syötön nähtyään, millä ajoituksella hänen pitää tulla. Kyllä. Miten paljon siinä sitten loppuviimein tiettyjä näköjuttuja tarvitaanko? Niin, se on totta, että sitten kokemuksen myötä niin opit sen ennakoimaan ja jos vielä työstää tuota ajatusta, niin eikö silloin kannattaisikin katsoa sinne kentälle? Juuri näin, että jos silloinhan muistan Sotkamon pojat teki silloin Huotari ja Jani, niin sitä, että niillä oli 1, 2 ja 3 vaihtoehdot ja toinen katsoi ulkokentälle ja sanoi sitten, että 1, 2 tai 3 ja sitten se, joka oli lyömässä, niin toteutti sen, mitä sieltä takaa kuului. Että se oli ehkä semmoinen niin kuin, ei niin kehittynyt versio tästä ilmiöstä. Mutta ehkä niin kuin se valmennuksellisesti, että kannattaako meidän kuinka paljon sitten antaa semmoisia ohjeita, että katso siihen palloon ja näe pallon saumat. Ja jos se kuitenkin se juttu on niin, että se riittää, että me saadaan tieto siitä, kun syöttö lähtee. Ja osittain tuohon lyönnin tehokkuuteenkin viitaten, että jos kaikki ihmiset hartioista pystyy kiertämään ja kelaamaan vauhtia lyöntiin. En ole nähnyt vielä yhtään semmoista pesäpalloilla, kenen hartiat ei kiertäisi ollenkaan. Mutta sitten kun mennään lyömään, niin ne hartiat ei yhtäkkiä kierräkään. Niin sitä mä olen pohtinut mielessään, että onko siellä niin kuin vajavaista ääreisnäköä tai dominoivaa silmää, millä he niin kuin havainnoi näitä asioita, mikä sitten rajaa, että sitä ei pystytä sen tietyn tarkennuksen ulkopuolesta palloa viemään, että se on niin kuin hankala lähteä kiertämään hartiasta, että sitten se menettää hänes kontrollin siihen palloon, että sitten ei haluakaan niin kuin viedä sitä sinne ääreisnöön puolelle sitä palloa, vaan se pitää koko ajan olla hyvin tarkasti kohdennettua siihen palloon. Tämä ääreisnäkö on semmoinen ominaisuus, että mehän ei siihen näkökenttähän me ei pystytä vaikuttamaan, että se on mikä on. Me ei saada nenää pienemmäksi tai silmää suuremmaksi, mutta se, että miten me hyödynnetään sitä, me opitaan käyttämään sitä ääreisnäköä, niin sehän on semmoinen muokkaantuva ominaisuus. Ja toi Kalen esimerkki noista liikennevaloista, niin mä itsessänikin huomaan sen, että mun oikea puoli, joka on selvästi heikompi kuin vasen silmä dominoi, niin on kehittynyt tämän harjoittelun myötä. Eli jos teetetään semmoisia havaintomotorisia harjoituksia, että siinä valmentajan kannattaisi miettiä just tältä kantilta, että kun on tämmöinen treeni, niin mitä se edellyttää sen pelaajan näkökyvyltä, mihin se katsoo ja mitkä on ne sektorit, mitä se näkee. Ja tämä dominoiva silmä on mielenkiintoinen ilmiö kanssa. Ihmisillähän jompikumpi silmä
suurimmalla osalla ihmisistä jompikumpi silmä dominoi, ja se tarkoittaa sitä, että se kyseinen silmä käsittelee informaation nopeammin kuin toinen silmä, se lähettää enemmän tietoa aivoille kuin toinen silmä, ja tämä dominoiva silmä myös ohjaa sen ei-dominoivan silmän toimintaa, ja sillä saattaa joissain tilanteissa olla hyvinkin suuri merkitys, että mikä on sen pelaajan asento, minkälaisia havaintoja se tekee ja mikä on se dominoiva silmä. En tiedä, kuinka hyvin valmentajat sitten tietää pelaajansa dominoivat silmät. Se on aika nopeasti kyllä selvitelty. Joo, se on aika yksinkertainen koe, jonka voit tässä jokainen istuvaltaan tehdä, että kun sulkee toisen silmän, niin se on kohdistettu johonkin, että sitten kun se häviää se kohde niin sieltä toisen silmän sulkiessa, niin sehän paljastaa sen. Mutta sitä mä just mietin, että esimerkiksi jos oikealta puolelta lyövä henkilö, että jos sillä on oikea silmä dominoiva ja pitäisi kovasti kiertää hartiasta ja sitten sulla niin pitäisi pystyä näkemään sen vasemmalla silmällä silmäkulmasta, että onko tämä yksi semmoinen iso rajoittava tekijä esimerkiksi siihen, että se ei pysty hartialla just kiertämään. Joo, ammunnassahan tämä ristiin tähtääminen on hankalaa, ja ampumavalmentajat sanoivat, että on helpompi vaihtaa puolta, mistä ammut, kuin silmän dominanssia. Ja Tenniksessä on tutkittu, että jos on oikea kätinen ja oikea silmä dominoi, niin rystylyönnit saattaa olla sen takia vaikeita, että se nenä blokkaa sen dominoivan silmän näkökentän sinne rystylyönnin puolelle. Et siinä voi hyvin olla, että pesiksen lyönnissä on samanlaista ilmiötä. Millä me saadaan sitten siihen harjoituksen vaihtelua, niin mehän voidaan tehdä se harjoitus pääsääntöisesti kolmella eri tavalla rakentaa. Meillä voi olla blokkiharjoittelua, joka tarkoittaa sitä, että jos meillä nyt olisi vaikka, pitäisi luoda näpit, kopit ja kumurat, niin ensin lyödään kaikki näpit ja sitten kaikki kopit ja sitten kaikki kumurat. Sarjaharjoittelu on se, että lyödään yksi näppi tai pari näppiä, sitten pari koppia, sitten pari kumuraa ja taas samassa järjestyksessä. Ja random-harjoittelu on sitten sitä, että nämä tehtävät toistuu täysin satunnaisessa järjestyksessä. Ja tämä on osoittautunut, että tämä aloittelijoilla lapsilla niin blokkiharjoittelu on hyvä, mutta mitä paremmista on kyse, niin sitä enemmän kannattaa mennä tuohon randomin suuntaan. Ja tämähän tietysti on putkeenkin, kun lyödään, niin pikkusen hankalaa, että jos pitäisi lyödä pieniä ja kovia randomin järjestyksessä, niin se ulkokentän järjestäytyminen on vaikeaa, mutta lyöjän oppimisen kannalta niin ehdottomasti tuo random-harjoittelu. Pari sanaa vielä tuosta informaatiosta, niin yleinen ongelma on se, että annetaan liikaa palautetta ja on osoittautunut, että parempi on olla kokonaan hiljaa kuin se, että antaa liikaa ohjeita. Ja nyrkkisääntönä, että noin joka 5. yrityksestä annettu palaute on hyvä taajuus. Ja jos se palaute tulee liian aikaisin, niin se häiritsee oppimista. Jos se tulee liian myöhään, sillä ei ole tehoa. Et ihanteellinen tilanne on se, että se 50 sekuntia sen suorituksen jälkeen on palaute ja vielä alussa tarvitaan valmentaja-apuja siihen, että löydetään se palaute siitä suorituksesta, mutta tavoitteenahan on se, että se pelaaja itse hakee sen oman palautteen, sen oman aistimuksen, sen rintalihaksen kiristyksen tai paineen sillä jalalla. Että se tulee niin kuin itse omatoimiseksi siinä. Jos treeneissä tehtävät, mitä harjoitellaan, on liian helppoja, niin ne on tylsiä. Niihin kyllästyy, pitkästyy. Ja jos ne on liian vaikeita, niin niihin turhautuu. Ja hyvä valmentaja luo semmoiset tehtävät, semmoiset olosuhteet, että se pelaaja
onnistuu noin 7 tai 8 kertaa 10, niin silloin tapahtuu tämmöinen koukuttuminen, motivoituminen harjoitteluun. Ja jos se prosentti rupeaa kipuamaan lähemmäksi 100, niin sitten pitää vaikeuttaa tehtävät, vaaditaan enemmän tarkkuutta tai pistetään aikapainetta siihen. Jos se taas rupeaa olemaan alle 70, niin sitten jollain tavalla pitää helpottaa sitä tehtävää. Mutta tämä on niin sanottu challenge point on meillä ihmisillä, niin suuruusluokka on tuommoinen 70-80. Alright, se oli mun viimeinen dia. Nyt vielä hetki keretään keskustelemaan, vai mulla ei ole kiirettä, mutta teistä en tiedä. Mä voisin, Sami, ajelen tässä myrskyssä lähin rattiin, mutta pystyn tässä puhumaan Bluetoothit käytössä. Niin tulipahan mieleen tuosta niin tuohon blokki- ja random-harjoittelun eroon ja tutkittuun tietoon niistä, niin mä jotenkin väittäisin, että miksi pesäpalloilijat työjät suosivat aika paljon sitä blokki-huipputasollakin, koska mä luulen, että se koettu niin se itseluottamus, koska tämä on itseluottamuspeli mailan varressakin sitten, ja voi olla, koska tämmöinen random-harjoittelu saattaa hyvinkin olla, että se onnistumisten määrä vähenee niin kuin yksittäisessä harjoituksessa, vaikka pitkällä tähtäimellä sitten se taito kehittyy, mutta ehkä ne kokevat, että se itseluottamus kasvaa paremmin, kun ne saavat enemmän niitä onnistumisia siinä harjoituksessa. Ja sitten toinen asia, niin kuin jäin miettimään sitä, että kun sanoit, että sitä oppimista voi tulla koska vaan ja aikuispelaajatkin voi oppia ja oppivatkin, mutta mä uskon, että aika monesti tulee tavallaan se luonne, että he kokevat tai jotenkin, että he tulee se torjuntareaktio, että en mä tarvi mitään apuja, että mä osaan, mä oon huippu ja muuta, että ikään kuin se luonne tulee ehkä enemmän vastaan kuin se ikä siinä. Joo, jos mä nappaan kiinni tuohon ensimmäiseen, niin ilman muuta silloin, kun on tärkeä peli tulossa ja lyödään lämmittelyssä, niin kyllähän silloin pitää hakea niitä onnistumisia ja saada se itseluottamus tappiin. Mutta sitten kun on joku, että ei ole pelejä pitkään aikaa, että on joku tämmöinen harjoittelujakso menossa, niin kyllä silloin kannattaa sitten saada sitä vaihtelua. Ja se on myös mihin on tottunut, että jos on koko ikänsä tottunut hakemaan sen itseluottamuksen niistä onnistuneista lyönneistä, niin ei sitä nyt hetkessä sitten muutakaan. Että taitava valmentaja lukee siinäkin sen pelin ja osaa toimia oikealla tavalla, mutta kyllä mä tunnistan tuon ilmiön ehdottomasti. Tämä on yksi käytännöllinen kysymys tuohon harjoitteluun liittyen. Eli Komulas Jari Siilijärve, Pesiksessä terve. Ja akatemiasta esimerkkinä nyt otetaan vaikka, jos haluttaisiin vaikka talvikauella urheilijoiden vaikka kakkosrajan näpyä kehittää paljon, niin jos itse ymmärsin tai saa sanoa, että eri keinoin, miten tässä niin päästäisiin tavoitteeseen, että mahdollisimman varmoja ja hyviä kakkosrajan näpylyöjiä olisi vaikka keväällä, niin onko se enemmänkin se, että just varioida mahdollisimman paljon eri tavoin pallon pomputtelua, pallon käsittelyä, variointia siihen eri pituisia tai suuntaavia lyöntejä, kuin se, että identtisesti juuri lyötäisiin siihen kakkosrajaan, laitettaisiin etukenttä ja toistoa toiston perään. Totta kai siinä tulee niitä eri syöttöjä, mutta käytännössä se toistomäärällä saadaanko siihen tai onko siitä nyt semmoista tutkimusta, että esim. Pesäpallolla pallon pomputtelua, että miten paljon se kehittää oikeasti sitten vaikka lyöntivarmuutta. Niin, kyllähän sen tietyllä tavalla, niin jos on kakkosrajanäppi, niin sen pitää olla kakkosrajanäppi, mitä harjoitellaan, että se jollakin tavalla siinä pitää se yhteys olla sinne. Ja ehkä mä lähtisin justi erilaisilla mailoilla, erilaisilla palloilla, erilaisiin syöttöihin, vähän eri etäisyyksille. Et sillä tavalla, ja jos sen saa vielä myytyä pelaajille sillä tavalla, että ne kokee sen semmoisena haasteena, että kokeilepa, osaatko tämmöisellä mailalla lyödä, niin ehkä se voisi olla yksi juttu. Ja sitten se, että mieluummin niin, että sitä tekemistä tulisi vaikka vähemmän kerrallaan, mutta usein. Eikä niin, että meillä on joku teemaleiri, että nyt mennään urheiluopistolle ja treenataan kakkosrajanäppiä
pidennetty viikonloppu. Niin oppimisen kannalta on hyvä, että niitä tilanteita tulee usein. Ne voi olla hyvin lyhyitäkin, kunhan sitä tulee usein. Tässä niin kuin tukena vaikka alkulämmittelyyhteyteen joku pomputtelurataa, missä joudut havainnoimaan vähän, että pomputat palloa, joudut kiertämään tötsää tai kävelemään jonkun penkin yli ja palaamaan takaisin. Joo, kyllähän siinä välineen hallintahan kehittyy niissä pompotteluissa, että ei se turha ole ollenkaan. Ihmeessä tai kommentoikaa, jos mitä tahansa mieleen tuleekaan. No vielä itse palaan ihan ensimmäisiin slaideihin, mitä että käytännössä hyvä mallisuoritus tai oikeanmukainen tekniikka, niin onko näin, että nyt parempi kuin se hyvä sanallinen ohjeistus, eli valmentajalla tai jollakin urheilijalla olisi hyvä, jos opetetaan vaikka heittoa tai lyömistä, niin olisi paljon parempi se, että todella hyvä semmoinen mallisuoritus niillä liikenneyksillä tai näytöllä. Niin, ja ei sekään ole vaarallista, että se valmentaja kertoo sen suorituksen, mutta se mikä on haitallista on se, että se urheilija, pelaaja itse rupeaa pilkkomaan atomeiksi sitä omaa suoritusta ja kertoo, että nyt mä teen sen näin. Ja, että se niin kuin sen suorituksen sanallinen kuvailu, se on myrkkyä. Joo. Ja tässähän on se ero, että valmentajat on valmentajia ja niillä on niin kuin eri juttu. Niiden pitää tietää hyvinkin tarkkaan se, että mitä tapahtuu ja miten tapahtuu. Ja sitten urheilijat se on toinen juttu ja niiden pitäisi periaatteessa vaan tehdä. Miten Sami sitten semmoinen vielä, kun jäi mieleen tuosta tavallaan just sitä puhumisesta ja sanottamisesta ja urheilija, että miten se puhuu, kun taas niin kun jossakin ulkopelissähän niin kun korostetaan aika paljon sitä, että siellä pitää puhua ja muuten, niin mä en oikein tiedä, miten mä tämän kysymyksen niin kun esitän, mutta että voiko semmoinen liiallinen puhuminenkin ennen kuin se lyöjä tulee vaikka siihen, niin kun se on lyömässä ja sitten vieruskaverin kanssa puhut, niin voiko se ikään kuin heikentää sitä suoritusta jotenkin vai miten sä niin kun näkisit tämän yhteyden? Niin, se riippuu tietysti aika paljon just siitä, että mitä puhutaan. Ja kyllähän kommunikointi kuuluu ulkopelaamiseen, mutta että erityisen haitallista on se tavallaan sen teknisen suorittamisen kuvailu. Niin ulkopelissähän siellä aika harvoin puhutaan sitä, että no tulen hakemaan kohta seuraavan lyönnin kämmenelle ja pyörähdän siitä ja heitän tuohon suuntaan, vaan sillä ehkä puhutaan taktisesta näkökulmasta ja pelin tilanteesta ja siitä ei niinkään siitä, että miten olen juuri näin. Että itsessään ei koskaan puhuta siitä tulevasta suorituksesta, vaan siitä, että mitä se vastapuoli siellä suunnittelee tekevänsä. Mulla on kysymys tuohon taidon oppimiseen, niin kuin tavallaan jos otetaan se kakkosajanäppi, ja jos ajatellaan, että se huomio olisi hyvä niin kuin saada sen kehon ulkopuolelle. Joo. Tavallaan jos me pannaan siihen kakkosajaan nyt vaikkapa teipillä merkit 1, 2 ja 3, ja sieltä tulee vaikka sitten lukkarilta tai ulkopelaajalta se info, että vaikka ne olisi lähellä toisiaan, niin tavoite olisi osua vaikka siihen merkkiin, niin mitä se tällaisesta tavasta harjoituttaa? Erinomaisen hyvä tapa. Joo. Just se, että se pelaaja ajattelisikin sitä 1, 2 tai 3 ja kroppa hoitaisi sitten autopilotilla sen suorituksen, jolloin päästään hyödyntämään sitä tiedostamatonta. Joo. Tuossa ollaan taitovalmennuksen ytimessä.
Jees, pitää huomenna kokeilla. Monestihan käytetään sitten myös jotain niin sanottua duaalitehtäviä, eli kiinnitetään se tietoinen mieli pohtimaan jotakin ongelmaa, mikä voi olla jostakin ihan muualta, ja sitten annetaan kropaan hoitaa se varsinainen suoritus. Et esimerkiksi golfissa on tehty paljon semmoista, että puttaamista on harjoiteltu niin, että pitää luetella kirjaimia sillä tavalla, että aakkosissa peräkkäin olevia kirjaimia ei saa sanoa peräkkäin, että jos olet sanonut B, niin et voi sanoa A:ta, etkä C:tä. Ja sitten sama kirjain ei saa tulla 2 kertaa. Kuulostaa aika yksinkertaiselta, mutta kun sitä lähtee tekemään, niin se onkin yllättävän haasteellinen. Sitten samalla pitää urheilla. Eli kun se tietoinen mieli painii sen ongelman kanssa, niin tiedostamaton hoitaa sen urheilemisen ja silloin siitä tulee taloudellisempi, tehokkaampi, tarkempi siitä suorituksesta. Sami, sitten semmoinen niin kuin huipputasollakin, sanotaan vaikka Suomen parhaita kotiuttajia ja otetaan vaikka Roope Korhonen tai Jukka-Pekka Vainionpää ja sitten saattaa olla vaikka 5 pelin jakso ja he kokevat, että tämä lyönti on ihan sekaisin ja mikä ei onnistu. Että mitäs tämmöisissä tapauksissa yleensä niin kuin tapahtuu, kun niin kuin hetkellisesti menetetään se joku taito, mikä tavallisesti osataan niin kuin erinomaisen hyvin. Että onko se mentaalipuolen juttuja vai osaatko sä sille sanoa, että, Joo, siis miksi huipputasollakin tapahtuu sitä hetkellistä niin kuin varianssia? Joo, ja mun ymmärryksen mukaan se kiinnittyy just tuohon tiedostettu tiedostamaton. Eli joku, mikä on osattu hyvin, on ollut siellä taitomuistissa tiedostamattomalla alueella. Sitten kun se on nostettu tietoisuuteen syystä tai toisesta, se voi olla, että sen on joku ulkopuolinen taho sitten nostanut tietoisuuteen tai sitten jostakin syystä se pelaaja itse, niin sitten kun sitä rupeaa miettimään, niin sitten se menee sekaisin. Että jos sitä ei mieti, niin sitten se ei mene. Ja siinä eihän se mikään helppo tilanne ole, mutta ehkä siinä valmentaja just pitäisi jollakin keinoin saada ne ajatukset pois siitä suorituksesta ja luoda uskoa siihen, että kyllä se onnistuu. Että jos uintihan on tästä hyvä esimerkki, että ne uimarit on vuosikymmenen käynyt uimassa ja lukuisia tunteja joka päivä ja sitten halli on 1 päivän kiinni, niin niiden maailman romahtaa, että tekniikka on mennyttä ja ei siltä mihinkään. Se motoriikka ei sieltä mihinkään katoa, eikä ne hermosoluyhteydet sieltä mihinkään katoa, että kyllä se on korvien välin hommia. Ja tuleehan niitä, niin kuin tälle Simone Bilesille tuli se blackoutti, maailman paras voimistelija, niin että meni sekaisin ja se just kiinnittyy siihen, että kun se rupesi miettimään niitä voltteja ja kierteitä, sitten siitä ei tulekaan sen tietoisen mielen vankina siinä. Pystyisikö tätä käyttää kolikon toiselle puolelle, että koitetaankin jokin asia jollekin koittaa viedä tajunnan tasolle? Häiritä toista että koitetaan. Mulla on tästä omakohtaisia kokemuksia, kun hyvä ystäväni Timo Jaakkola, joka on paitsi liikuntatieteiden tohtori myös sertifioitu psykologi, niin me käytiin pelaamaan squashia, niin kun mä olin niskan päällä, niin Timo sanoi, että kyllä sulla on upea saatto tuossa kämmenlyönnissä. Ja nyt kun muistetaan, että ihminen mieltää liikesuoritukset aina kokonaisena, ja nyt Timo pilkkoi sen mun mielikuvan siitä kokonaisesta lyönnistä kiinnittämällä mun huomion yhteen osaan siihen saattoon, ja mikä oli mulla ollut tiedostamaton, että mä olin vaan lyönyt sitä kämmentä, en mä mitään miettinyt. Nyt mä rupean sitten miettimään sitä, että minkälainen se saatto on, ja sitten se menee pieleen. Paitsi kun mä tiedän tämän nyt, niin mä voin sanoa, että itsellä se on, että ei se mua haittaa. Mutta ehdottomasti, ja tostahan ei jäisi kiinni, kun otat kaverin suorituksen ja kehut siitä jotain pientä yksityiskohtaa, niin silloin se mielikuva on sirpaleena ja se suoritus romahtaa.
Mutta eettisesti tietysti vähän arveluttavaa, mutta peli on peli. Klassiset sanat, että ei kestänyt kehuja. Niin, just näin. En tiedä, onko se sitten Onko omalla tavallaan niin. onko se sitten ristiriidassa, että jos esimerkiksi verkolla lyödään ja sitten sen informaation lisääminen siitä, että ollaanko onnistuttu vai epäonnistuttu ja annetaan palautetta, positiivista palautetta, että joku meni hyvin, niin sitten taas, että toki sillä tiettyjä asioita koitetaankin tehdä tiedostetusti, että me koitetaan saada niitä oikeita malleja ja luotua ehkä sitä pohjaa, että se menisi niin kuin sille tasolle, että sitä ei tarvitsekaan miettiä, mutta tulee niin kuin heti mieleen semmoisia asioita, jotka sitten sotii vahvasti toisiaan vastaan, että toista vinkkelistä se olisi oikein, toista vinkkelistä väärin. Tämä on ehkä tämä koko palautehommakin kääntymässä siihen suuntaan, että sen valmentajan antaman palautteen merkitys näyttäisi olevan pienempi kuin mitä se on perinteisesti ollut. Ja valmentajan rooli muuttumassa siitä palautteen antajasta niin enemmän olosuhteiden muokkaajaksi ja luojaksi ja tehtävän luojaksi, että se valmentaja tekee ne olosuhteet, antaa ne tehtävät, luo mahdollisuudet harjoitella ja keskittyy sitten kannustamiseen ja se tehtävä ja ympäristö itsessään opettavat. Että se näyttäisi olevan tuo suunta. Joo, baseballin heittokoutsit hyvin pitkälti nojasivat siihen, että eivät he voi suullisesti kertoa, miten heittää, vaan on pakko koittaa keksiä harjoitteet, jotka toimivat itsestään. Heittokin on niin monimutkainen, että jos sä lähdet sitä niin kuin pilkkomaan osalta, niin eihän se on ihan mahdoton. Hyvä. Stopataanko tässä kohti tähän? Tehdäänpä näin ja kiitoksia, oli tosi kiva keskustella ja hauska hyvä tilaisuus tämä. Joo, tosi mukava kun pääsit ja kyllä tuli Kiitos paljon. taas laittoi ajattelemaan.